Way. Kaikilla on niin kova vauhti, kun pitää kerät yli pisteitä clouttiin. Kaikilla on niin kova vauhti, kun pitää kerät yli pisteitä clouttiin. Kaikilla on niin kova vauhti, kun pitää kerät yli pisteitä clouttiin. Mitä sä nyt säädät? Päätä, haluatko sä lähteä vai jäädä? Pyörit mun jalois niinku näätä. Johtuuko se siitä, et mulla on kaulassa jäätä? Trap money Elias. Wow, kuka hito Ive kato Wikipediasta? Kohta bängää jokaisessa mediassa. On Soneras ja Telias ja televisiossa, kun mulla on visio. Jalas adut ite tehdet farkut. Peräs bitches eli juoksen artut. Ja mä juoksen karkuun ja ne kysyy why not? No, koska se muija oli ton. Pides niinku osmonautti, kun näen pärjää pelkän cloudin. Kyl mäkin tuli hakee tokeni, siksi äänitä studio näit hokemii. Kaikilla on niin kova vauhti, kun pitää kerät yli pisteitä cloudtiin. Kaikilla on niin kova vauhti, kun pitää kerät yli pisteitä clouttiin. Ei, Louis V on Louis V. Yhdät tulla backiin. Mut homie tää on my cloud. Eli kerroppa mä face, ota timeout. Mitä sä nyt säädät? Päätä, haluatko sä lähteä vai jäädä? Pyörit mun jalois niinku näätä. Johtuuko se siitä, et mulla on kaulassa jäätä? Mulla on iPhone, iPad, iCloud. Eli everyday I trap, iCloud. Ja on kiirees 24/7. Otan mä kokonaan taas ennen kun mä menen just niin. Jos sä saat musta otteen pidä kiinni. En oo helppo ihminen mut pidä kiinni. Koska sä oot mulle tärkeä baby. Hakemassa sitä tokeniin, niin mun pää voi mennä päälle sekasiin. Mut pidä musta huolta baby. Kaikilla on niin kova vauhti, kun pitää kerät yli pisteitä clouttiin. Kaikilla on niin kova vauhti,